Joo, tervetuloa taas kuuntelemaan Sipissä Pod. Ai ei, mennään täällä. Me voitettiin ihan vitusti rahaa kasinolta. Me ostettiin pokeripöytä ja 2 läppäriä ja pokerisetti ja Xbox One ja PS3 ja kuulokkeet ja kamera ja mikseri ja nyt on kaikki kohdillaan. Jep. Nyt me voidaan kuvaa meidän ensimmäinen podijakso, kun meillä on vihdoin laitteet. Vihdoin löytyy kamera tähän kuvaamiseen. Jep. Hei, Jep. nyt mä kuvaan teitä. Täältä meistä tuntuu aina. Mieti, kun sua kuvataan nyt. Sanoit cheese. Juusto. Sano choose. Oho. Hei. Choose, pitää valita. Kumman sä valitset? Pokemonissa on se 3. Punainen pilleri vai musta pilleri? Niin kela, mut Pokemoni oli pidemmän, siellä 3. Onks kolmatta pilleri? Vihreä pilleri. Musta pilleri. Eiku niin, Joo, mikä joo, on musta on sininen, punainen ja Mä en musta oikeesti pilleri. edes tiedä, kun noihan on jotain vitun jotain poliittisia juttuja. Jengi on silleen, että sä oot joku black red vitun Siis- green pill. Mut black pilli on se kaikkein BCD-pilli. niin mäkin oon saanut semmoisen kuvan, Mä en mutta tiedä. en mä tiedä siitä oikeesti Mä en mitään. oikeesti tiedä vittu. Se on aina hyvä, kun jengi heittää noita läppiä, sit on vaan silleen, joo. Ja sit on silleen, en mä tiedä. Niin. Tänään meillä on fact-checkaaja täällä Niin. paikalla. Voit sä katsoa Voitko sä sieltä? googlettaa? Voit sä katsoa tää homma, mitä tää menee? Joo. Sillä aikaa, kun se miettii, ei kun etsii, niin Google miettii. nyt oikeesti unohtakaa, mitä niiden merkitys on. Ihan värin perusteella. Mikä värisen pillerin söistä? Kyllä se liila pilleri lähtisi. No, ei, mutta niistä 3. Sininen, punainen tai musta. No, mulla on aika paljon mustaa vaatteet ja tällainen, niin kyllä mä ehkä sen musta pilleri ottaisin. Mansikka, semmonen punainen. Mulla tulee mieleen, että punainen on kuolema, musta on syvempi Ei kuolema vittu. ja sininen on hyvä. Siis toi pilleriläppähän itse asiassa, tää on jännä, me nyt ihan vahingossa mentiin tänne, mutta siis Facebookissa oli joskus niitä vitun kuvia, missä oli jotain just, siellä on joku keltainen pilleri, millä sä voit lentää. Sitten on joku vihreä, mikä on joku 1 miljoona euroa. Jep. Ja sit silleen niinku toi oli ihan crazy juttu silloin joskus. Kommentoi, minkä värisen pillerin syöt. Joo. Tai jotain niinku tykkää. Eikö sininen pilleri ole se, mikä saa hommat suoraksi? En mä tiedä. Mä en kyllä oikeesti nyt tiedä, mistä sä puhut. Siis se on se, millä sä hengität veden Se alla. on se Pfizerin, se on se Pfizerin sininen. Kyllä jengi Joo. tietää siellä. Okei. Tuliks mitään tietoa? Anna sille mikkiä. Mitä se Black Bill sanoo? Ei se taisi sanoa semmosia asioita, että ei voi sanoa Okei. jotain. Government kielsi just meitä Joo, sanomasta. joo. Joo. Ok. No siis, no silleen niinku, nyt otetaan vähän kokoa. Homman nimi on se, että on vähän hektinen energia. Me tosiaan niinku hommattiin uusi kamera, meidän piti käyttää sitä, mutta me ei oltukaan mitään teknologia-insinöörejä, niin okei, lyhyesti siinä on muistikortissa. Se on väärässä muodossa, nyt Windows-läppäri ei jostain syystä ymmärrä sitä, tai jotain sinne päin. No, Niin jos ja jollain toistettiin- Donald Mackiin, niin me voidaan ottaa. Joo. Niin, siis tota korttia ei voi formatoida, niin me tarvitaan Ei. nyt Macki. Joo, Niin. ei siis, toihan menee roskikseen toi muistikortti. Niin, jos ei ole, siis joko me hommataan Macki, ei kun siis joko me saadaan teiltä katsojilta Macki Joo, ilmatteeksi, tai sitten se muistikortti menee roskiin. Joo. Tulee vähän kalliiksi. Mut joo, sitä on kyllä silleen niinku, sit se on paha just kun tässä on niinku tuottajankaan, niin me vaan niinku pyörittiin täällä, kun ei sitä voi niinku jeesi. Sit vaan on silleen, koska tää etenee tää homma. Sit kun sille ei voi mitään, että siinä menee, se on ymmärrettävää, niin nyt pääsee sit purkaa energiaa. Joo, ei saatu toimia. Yritettiin jotain 2 eri sovellusta, yritettiin lataa driverit ja päivittää vittu ajurit ja käytiin varmaan Kuubas ja tultiin takaisin. Joo. Sitten samaan aikaan mäkin yritin jotain säätää tuossa noita niinku kaiutin juttuja, niin TLDR, monta tuntia, oikeastaan mitä ei saatu aikaiseksi, vaan downgradeattiin. No mut sentään meillä on nyt nämä kaikki laitteet. Joo. Me ei vaan osata käyttää näitä. Niin.
tästä nyt, ehkä tämän opetus on se, että rahalla voi ostaa materiaa, mutta ei järkeä käyttää niitä. Jep. Tuo on fakta ja diippi. Jep, mutta myös se, että vittu toi kameran se ohjelmisto, niin sitä ei ole päivitetty 2018 vuodesta eteenpäin. Mutta tässä on just se, kun puhuttiin viimeksi siitä 2010 vuodesta, niin nyt me ostettiin just semmoinen kamera, mikä se on oli niinku ihan tommonen... paskaa. Fuck 2010 oikeesti. Voisiko ne päivittyä tänne niin meidän aikaa? Mutta siinä on kyllä, noissa vanhoissa kameroissa on kyllä hyvä fiilis. Saa nähdä, että no kyllä mä uskon, että se toimii, tai se saa toimiikin, koska me ollaan maksettu tosta. Mutta silleen niinku, saa nähdä, että minkälainen fiilis tulee olemaan sit jatkossa podeissa. Katsotaan muuten, kun me julkaistaan tää. Me ollaan nyt puhuttu, että toi kamera toimii. Tai että me saadaan se seuraavaa saleen toimii tai jotain. Oikeesti varmaan joku vuoden päästä. Jengi huomaa, että mikä siinä on niinku ero. Jep. Joo. Saa nähdä. Mut joo, kuulumisia. Tolleen ne miehet ajattelee, jotka hakee Thaimaasta vaimoa, että kyllä se rahalla saa varmaan toimia. Ja mä oon kuitenkin maksanut tästä. Niin. Ja sit myös, että niinku, tästä kun me äänitetään, niin pitäisi tulla DJ-setti niinku viimeinen perjantai, eli onko se 30. päivä sitten? Älä nyt vittu ei, lupaa. ei kun mä selitän just. Monesko päivä tänään? 29. Niin, eli 30. päivä pitäisi tulla DJ-setti, mutta se ei ole nyt varmaa, että kerätäänkö me siihen, koska tuossa on ollut nyt teknisiä ongelmia, sanotaan näin. Ja niin oikeasti. Vovi tuli pahasti kuvioihin. Joo, toi on tärkeä. Mennään kohtaan Voviin, mutta joo, sen mä sanon, että jos ei sitä DJ-settiä ole vielä tullut, jos oot kuunnellut sen, niin sä kyllä huomaat, että kuinka karkkinen se on, mutta jos ei se ole vielä ehtinyt tulee, niin sitä kyllä kannattaa myös odottaa. Että siinä on muuten mielenkiintoista soundia, siinä on vähän semmoista, no se on no en mä itse asiassa vielä kerro kenen se on, mutta se ei ole rumpupassoa. Okay. Onko elektroa? Ei ole, se on niinku, en mä sano. Okei. Mutta ei ole rumpupassoa, sitäkin on siis tiedossa lisää myöhemmin tossa, mutta kokeillaan nyt, jos olisi vähän väriä, niin se olisi hyvä. Se on hyvä kyllä. Okei. Kuulumisia. Haluatko aloittaa? Olit vissiin aloittamassa jo. No mä voin aloittaa. Mä unohdin viime jaksossa mainita, että me käytiin tyttöystävän kanssa Ruotsissa. Mentiin siis tällaiseen risteilyyn. 20, on siellä aika paljon enemmän tunteja, mutta jonkun verran tunteja semmoinen risteily, että ollaan siellä viikonloppuja. No oikeastaan me oltiin siellä alkuviikko. Mutta niin, mitä Tukholmasta jäi mieleen, niin siellä on tosi avointa verrattuna Helsinkiin. Talot on ehkä pikkasen rapistuneempia ja vanhempia kuin Helsingissä. Se johtuu siitä, että se Tukholma on vanhempi kaupunki kuin Helsinki. Mutta tälleen, niin kuin, jos pitäisi heittää mielipidettä Tukholma vs. muut paikat, missä mä oon käynyt kaupungeissa, niin kyllä se Tukholma menee aika sinne lista-ala puolelle. Et ei se mitenkään kovin hieno kaupunki ollut mun mielestä. Jotkut suuttuu. Ja sit pakko sanoa, että vittu, että ruotsalaiset näyttää pelleiltä. Hei, okei. Huomaa kyllä, että tässä on vähän turhautuneisuutta takana. Niin paska kaupunki, että by the way, otti myös kaikki ihan pelleen. Niin jokainen näyttää, niillä on vaan semmoiset vitu isot kengät jalassa. Ja sit siellä niinku ei. Se oli niinku, te tiedätte sellaisen kallio-hipsterityyli. Se oli niinku se vedetty överiksi, mikä se hipsterityyli oli siellä. Mitä? Ja ne niinku näytti oikeasti joltain semmoiselta, että ne on hakenut ei kierrätyskeskukselta, vaan kierrätyskeskuksen Roskiksesta niiden vaatteet. Vittu, nyt on kyllä semmoista tullut. Me allekirjoita kyllä itse. Tää pitää käydä siellä. Sitten juttu. Siis mä oon käynyt Ruotsissa viimeksi varmaan joskus 12-vuotiaan, että mulla ei ole siitä hirveästi muistikuvia, mutta mulla on semmoinen vissiin vääristynyt kuva sit ruotsalaisista, että ne olisi just semmosia mahdollisemman niinku, vittu, en mä tiedä
elegantti oikea sana käyttää, mutta silleen niinku, että äijillä on golfipaidat ja semmoinen poolon semmoinen pikeepaita tai semmoinen. Ehkä se on vähän mennyt juttu. Nykyään niin näkee Naantalissa Suomessa tollasia, jotka niin larppaa sitä vanhaa ruotsalaista meininkiä. Mutta toikin on jännä joo, koska silleen rehellisesti vähän semmoinen fiilis, että me katsotaan ehkä ruotsalaisia vähän ylöspäin. Tai silleen, niin kuin, että en tiedä, että saatteko te yhtään kiinnostua. Mehän oltiin ruotsalaisten orjia käytännössä. No ei nyt orjia, mutta silleen oltiin Ruotsin vallan alla pitkään aikaa. Joo. Kyllä siitä se on varmaan jäänyt semmoinen asenne niitä kohtaan. Mun mielestä Suomen pitäisi vaan niinku läimästä niitä inaamaa ja sanoa, että fuck you. No siis vittu, että on brutaaleja juttuja tänään. Mut huumoriohjelma, niinhän se menee. Niin, mut toikin, mä aloin miettiä että suomalaiset katsoo ruotsalaisia ylöspäin, niin mä jotenkin näen ton, mutta sitten samaan aikaan mulle ei tule mitään dataa, joka voisi niinku olla samaa mieltä. Ja mulla tulee niinku Suomi, Ruotsi, mielipiteet. Mulla tulee vaan mieleen vanhat ruotsiläpät, johon on yhdistetty homoläppä. Niin kuin suurin osa ajasta. Mä kuulin se mun päässä, että miten se menee, semmoinen average yläaste läppä, mutta silleen niin kuin ollaan ehkä kasvettu, niin ei edes jaksa. Niin, ei jaksa siis ala-asteella on tullut homoteltua ruotsi-läppiä niin paljon. Silleen, toi on niin tyhmä juttu. Toi on kyllä oikeasti kelaa silleen, että junnut niin jengi dissas. Tai silleen niin kuin kuuluu ainakin hommia, että jengi sanoo, että vitu homo. Jep, se oli semmoinen, siis ala-asteella toi on ollut semmoinen spämmitty sana. Ihan niin paljon on tullut sanottua sitä itse ala-asteella, ja sit niinku kaveritkin on sanonut sitä, ja se on ollut niin sellainen yleistetty haukkuma sana. Mä toivon, että se ei ole enää silleen. Ei se, tai siis en ihan hirveästi kyllä ala-astelaisten kanssa ole enää tekemisissä, niin en tiedä kyllä, että mitä ne tekee, mutta jotenkin mä veikkaan, että aika on kyllä mennyt eteenpäin siitä. Niin, eiköhän. Mäkin kyllä luulen. Mutta siis tuossa tuli mieleen, että no nyt tää paljastuu, meitsi on töissä Raksalla, niin en oo. Mutta siis niin, siellä Raksa-porukoissa, tai siellä niinku se läppä, mitä siellä lentää, niin se on aika samaa, mitä ala-asteella. Että siellä just on silleen, vittu mikä homoäijä. Mutta se on ehkä just toi. Kun sä tykkäät miehistä. Sitten mikä se on se prosenttimäärä, mikä ihmisistä on homoseksuaaleja? Niin mieti, kun siellä ihan varmasti on siellä niinku munkin työpaikalla, jotka on homoja, ehkä kaapis, niin miten sä jaksat tollasta? On toi just niin paha silleen, mutta loppujen lopuksi, eikö mekin olla oltu jotain, eikö me olla homo sapiensseja? Mä ainakaan oon. Sä voit ehkä olla, mutta mä en kyllä oo. Okay. Voidaanko me kaikki vaan mennä full neanderdaali-moduun? Ei, me keskusteltiin tosta kyllä niin kuin ennen oli hyvät ajat. Kelaa. Niin se ennen oli sitten niin 50 000 vuotta sitten. Silloin oli viimeksi hyvät ajat. Ei, mutta kelatkaa oikeasti, kuin niinku silleen niinku suoraviivaiset ajatukset jengillä oli. Ei ne kyllä ihan hirveästi kelannut, että kerkeekö ne bussilla duunia. Niin. Tai niinku, että onko niillä varaa maksaa Spotify Premium. Niin. Tai jotain. Ei ne kelannut tollasia. Mutta ne on ollut metäs 4 tuntia yrittänyt saada saalista, ja ne miettii sitä kirkuvaa lasta ja vaimoa. Tiedätkö, vaimo on varmaan tyytyväinen, kun sä oot ollut 12 tuntia metässä ja sä tuut tyhjin käsi himaan. Joo, tuot jonkun kala. Niin, sä oot tuonut lepakon. Mutta eikö ne vaimotkin käynyt keräilemään mustikoita? Se oli jotenkin sillä just, että niin kuin ainakin joissain heimoissa niin se on mennyt sillä, että miehet on metsässä ja sitten naiset niin kuin, just, ne niin kuin keräilee asioita sillä, että ne just niin kuin käy hakemaan ne mustikat ja perunat ja porkkanat. Ja. Ei silloin ei ole ollut vielä silleen. Jos mä muistan oikein, niin viljely ja tollainen, niin kuin, että tajuttiin, että näitä asioita voi istuttaa maahan ja kasvattaa lisää, niin se on ollut joku
30 000 vuotta vanha sitten juttu. Eli perunapatchi tuli vasta 30 000 vuotta sitten. Niin, Ei siis se on tosi diippi kela, että esim. Nykyään jos me syödään jotain hedelmiä tai jotain, niin ei ennen ei ole ollut, joku banaani tai joku, niin se on maistunut pahalta ja siinä on ollut suhteessa paljon vähemmän syötävää. Että et niitä on just jalostettu tosi pitkälle. Joo. Miten ne on jalostettu? Onko se vaan niiden kasvamisympäristöstä on tehty parempi vai onko niitä modifajattu jotenkin? Varmaan vähän kaikkea. Geenimuuntelu. Niin. Onko vuonna 3000 vitu isot banaanit? Silleen, Siis että saa pieniä, kun ne oli pieniä. Sitten niitä on modifajattu sillä, että ne on saatu aina otettu se paras yksilö ja siitä istutettu. Sitten siitä patchista otettu paras yksilö istutettu. Sitten on loppujen lopuksi tullut semmoinen nykybanaani. Kelatkaa, että nykyään on myös silleen niin kuin jotkut hedelmät ja vihannekset, niistä on tehty semmosia, että ne ei niin kuin tavallaan, jos sä laitat niitä siemeniä, ensinnäkään niissä ei kaikissa ole siemeniä, mutta jos niissä on siemeniä, niin niistä ei edes kasva mitään, että niitä kloonataan. Ja toi on semidiippi juttu. Mä en tiedä, että ootteko te tutkinut tätä asiaa, mutta... Ja sit niin itse asiassa mä vielä heitän tämmöiset hyvät tarpeelliset faktat, että kun te syötte jotain banaanikarkkeja, niin nehän ei maistu banaanilta. Ei vitus. Niin yksi osasyy, tai tää on just tämmösiä perus jotain short-video-juttuja, onks tää faktaa? No, ei vitus varmaan oo, on. Kaikki on faktaa. Mut niin ne banaanikarkki ja se maku, niin se perustuu johonkin vanhaa banaanirotuun ja nyt sitä banaania ei enää oo, niin sen takia se maistuu niin erilaiselta. No, tommosia juttuja toi netti on täynnä. Tiedä sit. Siis onks banaanit ennen maistunut banaanikarkilta? Niin no siis banaanikarkkihan maistuu paremmalta kuin normibanaani. Mitä vittua, miksi se on viety pois? Niin, tuokaa tääkin vaan on joku versio. juttu. Ne ei halua, että me maistetaan noin hyviä banaaneja. Niin, pitää syödä lihaa vaan. No. Tehdään kaikista vihanneksista ja tollasista pahanmakuisia. Niin. Että jengi pakotetaan syömään vaan lihaa. Joo. Sen takia se liha maistuu niin hyvältä, kun sitä on muutettu eri suuntaan. Se on viety sinne hyvään suuntaan ja sitten tahallaan kaikki muut on viety huonoon suuntaan. Jep. Mut niin se menee. Eikö se realistisesti pitäisi tehdä toisinpäin, niin sitten eläimet voi chillaa? Mutta ei ne halua, että eläimet chillaa. Niin. Se on siis maapallo eliitti-idea olla vaan vitu paha. Sillä niin että kaikki vaan kärsii. Niin onko niillä joku kärsimysmiitter? Mitä isompi se on, niin sit niiden hymy on isompi. Ne saa enemmän rahaa sit joo. Aha, niin. Ai niin. Ne menee sille hand in hand. Siinä on chartti. Jos sä laitat kärsimyschartin ja sitten rahachartin, niin se sama jana on identtinen. Joo. Nousee vaan. Jep. Korrelaatio ja tälleen. Mitäs Lassin kuulumiset? Joo, ai niin. No siis, mitäs tässä? Viime podijaksosta eteenpäin tähän päivään asti mä en ole mitään muuta tehnyt kuin pelannut WoWia. Based. Joo, tässä nyt kävi tälleen, että Niko sai suostuteltua mut pelaa sitä WoWia ja söi mun elämä heti. Pelannut pelkästään sitä joka päivä, koko päivä. Ei edes voi vessassa käydä. Ei voi vessassa käydä. Siis eilenhän mä just valitin Discordissa. Mä olin silleen, mulla on ollut puoli tuntia ihan vitun kova kusihätä, mut mulla on tää questi kesken, niin eihän mä nyt voi tätä kesken jättää. Sit sä aloitat uuden questin ja unohdat, että sulla on kusihätä. Niin, sit toi käy. Ja sit mä oon nyt aloittanut tän ja mä oon saanut 1 noista 5 hampaasta, niin pitää noin 4 muuta hammastakin saada. Mutta onko se niin kuin... Siis WoW on tosiaan semmoinen MMORPG, eli sä pelaat jotain hahmoa ja sit sä kehität sitä ja sit sua abiliteja ja tollaista, jos ei joku tiennyt. Mut sillä niinku se gameplay, niin tapahtuuko siinä, ja onko ne tehtävät minkälaisia? Mä sain semmoisen kuvan, että ne on silleen, että sä menet uuteen mestaan, sit siellä on jotain örkkejä ja sit sun pitää tappaa niitä, että sä saat just jotain yhtä luuttia. Ja sit kun sä saat X määrän sitä luuttia, niin sit se missioni on tehty. Pretty much. Noin se menee. Okei. Okay. Se on aika yksulotteista. Mutta toi on siis se levutusosuus siinä, että niinku sä keräät sitä levua XP:t sun äijälle, että sä yrität saada sen sinne max-levuun. Sit se peli vasta alkaa. Mikä leva siitä on? Meitsi on nyt, saaks mä eilen 46? Vissiin. Eli 60 on tällä hetkellä max level, niin aika lähellä jo.
Onko se silleen niinku sama kuin jos sä Runesset 92, niin saat puolessa välissä 99? Joo, 42 tai 40-44 on suunnilleen se puoliväli siinä 60. Okay. Joo. Eli saatte vähän yli puoliväli. Joo. Sitten kun te olette Max Levasia, niin sit se menee siihen, että menette tappaa jotain isoja örkkejä. Sitten me mennään reidaan. Joo, reidaamaan. Mennään reidaan ja sitten niitä max level dungeoneja ja sitten siellä on PvPt kanssa, mikä on suosittua. Jep. Just eilen vähän katseltiin sitä PvPt ja mietittiin, että sitä kyllä pitää alkaa sitten tykittää myöhemmin. Mitä sit niinku, sit kun sä hakkaat jonkun vihun, niin saatko sä niinku sen lootit vai mitä se niinku miksi sä haluisit niinku PvP:ttää jonkun kankaan? Siinä PvP:ssä kerätään honoripisteitä, eli mikä se olisi kunniapisteitä suomeksi, niin aina kun sä tapat jonkun, sä saat siitä jonkun tietyn määrän niitä kunniapisteitä, sit sä voit mennä lunastamaan niillä kunniapisteillä jotain parempaa gearia sit joltain myyjältä, joka ottaa vastaan niitä pisteitä. Okay. Eli koko WoWin idea on vaan kerää parhaimmat kamat. Ja PvP on tosiaan player versus player, jos ei joku tiennyt, että sä menet niinku ottaa niinku matsia jonkun toisen niinku äijän kanssa, niinku ei minkään botinkaan, vaan joku oikea tyyppi on siellä niinku vastassa. Ja just toi, mistä Niko puhui, se pelimuoto, missä kerätään, onko se Battlegrounds se nimi? Battlegrounds, joo. Sitten myöhemmin droppaa toi Areena, eli se on sitten niinku enemmänkin vielä keskittyy siihen taisteluun. Vaan. Onko se 3v3? Joo, tai 1v1, 2v2. Niin se Battlegrounds on niinku 5v5 ja sit siinä on just pitää kapturoida jotain pointteja, vähän niin kuin Bafas, onko se Conquesti vai mikä se on, että pitää kerää jotain lippuja tai olla niin lipuilla hetken ja sit sä kaptureet sen ja sun pitää defendaa sitä ja muut tämmöistä. Ja myöhemmin tulee se Areena, joka on 3v3, 2v2, 1v1 ja sit se on enemmän semmoista tryhardaamista ja muuta. Ja siellä on myös PvP World Option, että tällä hetkellä siinä WoW Classic TBCs, mitä me pelataan, niin siinä on 2 worldia, siinä on PvE ja sitten PvP, ja me pelataan nyt sillä PvE-servulla, mutta sitten siellä on se erillinen pelimuoto, joka on sitten semmoinen niinku pelityyppinen tai semmoinen. Niin, eli miten WoW toimii, että siinä on 2 vastakkaista joukkuetta tavallaan siellä isossa maailmassa, tuhansia pelaajia. Kun sä teet hahmon, niin sä valitset sun puolen, oot se Alliance vai oot se Horde. Ja jos sä kohtaat siellä PvP-servulla vastakkaisen tiimin pelaajan, niin sä pystyt hyökkää siihen. Ja sit siitä saa honoria ja tälleen näin. Joo, mut lootia ei saa. Okei. Ja siinä on myös semmoinen, että jos sä meet, siellä on myös ne alueet, on Alliance tai sitten se Horde. Mä menin yhteen Horde-mestaan ja Joo, me pelataan siis Alliancea. Joo. Niin, Horde-pelaajat on vitu. Onks ne niin ruotsalaisia? Ne on joo. Mut mulla kävi silleen, että mä agrosin yhden portinvartijan, joka oli Horde, mikä sen nimi on? No, niinku guard. Niin, joku guardi. Niin, se oli siis NPC. Niin, NPC, mutta jos mä engagean sen kanssa kombattiin, niin mut flagataan 5 minuuttia PvP:hen. Ja sit mulla tuli vastaan sieltä joku Horde Mage, hyökkäs mun kimppuun. Paskoin sen nobo. Lähin menee. Mutta yllätyin yhtäkkiä vaan, äijä vaan kävelee mun viereen, friisaa, mutta mä en edes tiennyt, että niinku, muhun voi hyökkää. Ja niinku, että mä oon edes flagged PvP:hen. Se oli kunnon surprise, mutta mä vaan fearasin se ja sillä aikaa, kun se oli fearattu, niin mä mietin, että mitä helvettiä tässä edes tapahtuu. Ja sitten mä asetin itteni asemiin ja poika sai turpaa. Oikein. Mitä muuta sä oot? Niin, sä oot WoWia. WoWia mä oon vaan hakannut ja ei ole aikaa edes tehdä ruokaa. Ei ole aikaa edes syödä. Siis mä sanoin viime jaksossa, sun pitäisi nyt nopea hommaa joku kumppani itsellesi, että sä pystyisit tekemään ruuat ja hoitaa kaikki nämä hommat. Niin, ottaisikohan äiti mut asuus sen luo? Se voi huutaa, äiti, tee ruokaa. Jaksaiskohan se vielä pyyhkiä mun perseen? Kyllä, jos varmaan nätisti kysyt. Niin.
Äiti. Pitäis pelaa Vovia. Vähän enemmän pitäis pelaa Vovia. Ja joo, Nyt ainakin 200 tuntia vielä. niin. Kauan kestää saada max-levu? Se on se joku 200-300 tuntia. Joo. Mitä mä oon pelannut nyt? Joku varmaan 50 tuntia. Jotain semmoista varmaan. Ehkä 50 tuntia viikossa. Se on aika paljon. Hmm. Mieti, kun sä olisit mennyt töihin. Älä ei. En mä halua miettiä tommoista. Joo, no Joo. Ei oo enempää. Anyways. Ehkä jatketaan vähän aiheessa, koska toi voi olla semmoista aika niinku siansaksaa monille, mistä me puhutaan, vaikka me yritetäänkin tehdä selkeäksi. Mut, niin mitä mä oon tehnyt? No siis mä oon pelannut Battlefieldia, mä oon vasta niputellut. Mä lopetin sen, mutta nyt mä menin takas siihen. Se on ihan, nyt kun sitä osaa pelaa, niin se on ihan jees. Mä yritän saada vaan koko juttu siinä pelissä on se, että mä haluan vaan saada mahdollisimman pitkä headshoti. Tällä hetkellä mulla on vähän reilu kilsa. Ja se on aika paljon, jos miettii, että koko pelissä niin kuin maksimi, mitä sä voit saada, terveisin Reddit, niin kuin näillä mäpeillä, niin se on joku 1200 metriä. Oho, eli sä oot pitänyt melkein maksimi jo. No aika lailla, ja se on oikeasti siis silleen, niin kuin, vaikka mulla ei olekaan mikään paras näkö, niin vittu pitää olla lähellä sitä näyttöä, koska siis ne ukot oikeasti, mulla on isoin kiikari, mikä siinä pelissä on, niin se on oikeasti joku 10 pikseliä, kun katsoo sitä äijän päät, niin se on ihan kiinni siinä näytössä, kun niissä ei näy mitään, siinä vaan näkyy, sä vaan huomaat, että joku liikkuu jossain, niin, ja sitten kun siinä on se bullet droppi, niin se näkee, kun se lentää sinne, niin se on niin satisfying, kun siitä kuuluu semmoinen kun se osuu jotain päähän. Sä tarvitset sellaiset silmälasit, mistä sä voit niinku napsauttaa alas vielä toisen zoomaavan linssi. Kiikarit päähän sit. Jep. Joo, mut joo, sitä tosiaan. Sitten mitäs muuta? Oltiin kävin syömässä hotpottia ja semmoista kiinalaista ruokaa, missä on siinä pöydän keskellä on semmoinen keitto, tai siinä on semmoinen se pöytä niin lämmittää semmoista keittoa koko aikaa ja sit sä laitat sinne, tiedätkö, ne asiat, mitä sä haluat keittää siellä, semmoinen sosiaalinen ruoka ja peruna, jauheliha ja se on siinä. Makaroni meni sinne. Maksat 60. Glorified nistipata. Mutta se on kyllä tosi, sillä kyllä mä sanoin, että se hotpotti, niin se maksaa, siellä saisi vielä tai BBQ siellä sekaa, niin se olisi joku 32 €, pelkkä hotpotti on 28 EG. Me ollaan otettu vaan sitä hotpottia, niin se on se 28 EG. Se on aika kallis, mutta se on oikeasti se on hyvää ruokaa. Onko se per henkilö vai syöksit useampi? Yksi henkilö, että me mentiin sinne 4, niin se oli sitten se joku reilu 100 € se lopullinen kuitti sit siinä, mutta sitä ja sitten sen jälkeen käytiin just vähän käytiin pelaa biljardia ja no okei, kyllä me käytiin kasinolla. No niin, ei meillä muuten olisi näitä kamoita. Joo, ei siis älkää pelatko. Se on vaan silleen, älkää pelatko, sanotaan näin. Älkää pelatko, niin mä voin voittaa ne teidän rahat. Siis mikään ei ole niin hienoa kuin se, että on ottanut siinä parit ja sit se on hyvä, kun ne koneet, niin ne saa ihan vitun kovalla. Siis ne boomaa ihan täysin. Sitten siellä on vilkkuvia valoja. Sitten on ihan seteeli, sit vaan kattoo. Ja sitten se summa vaan nousee. Vaan sillä. Siis se on oikeasti herranjestas. Se aina vaan nousee. Joo, ei ikinä laske. Ei. Nyt ei oikeasti kannata pelaa, mutta kyllä siitä tulee siis ne tunteet, mitkä siitä tulee, niin ne on siis se on ihan jäätävä addiktoivaa. Se on oikeasti, ei ehkä liikaa saa käydä täällä, mutta lyhykäisyydessään, niin kyllä se perusasiakaskunta, ketkä siellä käy, niin se on vähän harmillista oikeasti katsoa. Niin, kun se ei ole enää sitä, että käydään heittää ylimääräiset rahat. Joo. Ei nyt kansis heittää ylimääräiset rahat kasinolle, mutta silleen, että silleen, että sä oot valmis menettää ne, niin se ei välttämättä ole sitten enää sitä. Sen mä sanon, että jokainen saa tehdä kehollaan mitä haluaa mun mielestä, tai melkein kaikkea. Tietenkin ne tietyt rajat, mitkä kaikki tietää, mutta että jos sä haluat pelaa, niin totta kai sä voit pelaa. Mutta sen mä sanon kuuntelija, että jos sä meet kasinolle siinä mielessä, että sä meet tekemään rahaa, niin
älä mene sinne oikeasti. Et se on kattokaa nyt meitä, me saatiin studio takas, vitusti elektroniikkaa, älkää menkö sinne kasinolle. Vaikka tulee onnistumisen tunteet, niin niitä ei tule kaikille. Niin. Tai sitten toinen on se, että tietenkin pitää vaan pelaa niin paljon. Siis kyllähän se jackpotti tulee sieltä joskus. Niin, muistakaa mitä isommat panokset, sitä isommat voitot. Niin. Ei se oli oikeasti brutaalia, tiiäksä. Mäkin oli siinä känni päällä, okei, sanotaan näin. Niin eka kerran, kun mä menin painaa sitä nappulaa, meni joku 8 EG. Mä painoin väärin ja silleen, niin kun se oli vielä suhteellisen pieni betti, niin kuin mihin se kone olisi pystynyt. Niin tuo oli ihan crazy. Kelas silleen, että äijä vaikka pelaa jollain 30 euron panoksella silleen, niin kuin pidemmän aikaa tai jotain. Mä en nyt tiedä, että onko se edes mahdollista 30 tekee, mutta mä veikkaan, että on. Niin. Ainakin nettikasinoissa, no jotkut kickstreamerit. Niin ne on ihan jäätäviä. Siis toi X6 pelaa tonnin pyöräytyksiä. Oikeesti! Siis mä katsoin tossa just jotain tuommoista kasinostriimiä silleen vähän aikaa, niin äijällä oli millibalanse, ja se oli siis se oikea tai siis en tiedä, että oliko oikea rahaa, mutta ainakin se sanoo sen biossa, että se pelaisi niinku oikean rahalla. Ota nyt sit selvää siitä. Mut niinku se hävisi siinä niinku sen 15 minuutin aikaan, mitä mä katoin, niin joku 600 tonnia tai jotain. Onko se oikea rahaa? En oikeasti edelleenkään tiedä, mutta kelaa, jos se on oikea rahaa. Niinku, joo. Jos katsoo vaikka just X6-striimiä, jos joku äijä heittää tonnin pyöräytyksen ja sitten se heittää niitä pyöräytyksiä 20 alle minuutissa ja ei voita, niin mä katsoin aina omaa silleen, olisit laittanut noin 20 tonnia mulle. Niin. Ees 1 tonni oikeesti. Se ei tunnu missään sun lompakos vittu. Äijä just spinnasi sen sekunnis ja et tuntenut mitään. Ja sä voit laittaa sen mulle ja sä tunnet hyvää tunnet. Siis come on. Niinku, siis, ja sit, jos joku nyt ei vielä ole tajunnut sitä, niin monillahan on kasinoidenkaan niinku diilit, että ne ei pelaa oikea rahaa, vaan niillä on niinku semmoista leikkerahaa. Ja sit mä en tiedä, että mitä kaikkia muita diilejä niissä on, mutta oikeasti niin se on aika karu silleen, että miten syvällä tasolla niinku ihmisiä huijataan noiden asioiden kanssa. Niin. Ja sit just kun joku voittaa joku 200 tonnia, joku perus Kela-asiakas katsoo sitä striimiä, niin on vaan silleen, miksi mä en tekisi noin. Sitten se menee pelaa se kaikki. Siis mä veikkaan, että aika moni sponsori, tää on oikeasti vaan villiveikkaus, mä veikkaan, että monen ihmisen sponsoridiilit noissa kasinoissa tai CS-betting-sivustoissa on ollut silleen, että sä saat nyt 10 tonnia pelirahaa ja me nostetaan sun voittoprosentit tai me nostetaan sun voittochanssit ja sä voitat tosta nyt sen 200 tonnia. Toi kuulostaa ihan vitun laittomalta. Toi kuulostaa niin laittomalta. Toivottavasti noin ei oo, mutta mä veikkaan, että ainakin, en tiedä, että onko enää, mutta joskus varmasti on ainakin jonkun tasaisia tommosia diilejä ollut. Nyt ei oikeasti kyllä tiedä taas. Niin, koska miten se muuten menee? Onko ne silleen, että sä saat 10 tonnia balanssia ja sä saat 10 tonnia puhdasta rahaa ja sitten sulla on mahdollisuus voittaa lisää. Onko se niinku, vai onko se sitä bonusrahaa? Et sama mikä noissa kampanjoissa on, että talleta 20, niin saat 100 € bonusrahaa. Sitten sun pitää kierrättää se bonusraha sieltä sen kasinon kautta, että se on oikeat rahaa. Sä et pysty nostamaan sitä ennen kuin se on niinku kierrätetty se raha. Mut niillä, kenellä on ne kasinosponsorit, niin niillä on kyllä niinku keskiverto asiakasta paremmat nuo diilit. Ota sit selvä. Jep, kyllä ne varmaan jotain oikeatkin rahaa saa siitä diileistä. Kyllä ne saa, että aika perus silleen niinku noi pienemmät suomalaiset kickstreamajat, niin niillä on kai, ei ole faktaa, mutta kai just joku semmonen, että niitä pitää striimaa sitä kasinoa vaikka tunti, ja sitten ne pelaa sillä leikkerahalla, tiedätkö, sen tunnin, niin sitten ne saa siitä jonkun niinku korvauksen tai jotain. Niin kyllä noi kasinosponssit vissiin on noin hyvää rahaa. Kyllähän se huomaa silleen, että aika monet elää sillä, mutta toi on kyllä, Kela on nyt silleen, niinku, että no okei, kyllähän nyt aikuisten pitäisi tietää, että on niinku huijaus toi koko homma. Niinku sit diipimmällä tasolla tai pidemmässä juoksussa, mut silleen niinku Kela, että sulla on vaikka fanikunta, niinku mikä saa joku 1000 katsojaa vaikka, niinku että se on 1000 seuraajaa tai jotain, niin sähän vaan huijaat niitä kaikkia noilla jutuilla.
Niinku, Niin. että on niin silleen niinku moraalitonta. Niin. Mitä Lassi puhui tuossa, oltiin autossa tulossa tänne yksi päivä. Mä voisin rupea tekemään näitä kasinoslottipelejä. Mä voisin myydä näitä jollekin kasinofirmalle. Jep, siis kun mä mietin sitä, että nyt kun mä opettelen koodaamista ja on vielä toi Claude AI, mistä mä puhuin, niin mulla tuli heti semmonen, mulla tuli access-videoita, että AI coding mahdollistaa niin paljon. Fuck X. Sori, oli pakko heittää Jep, tämän, joo. ettei kukaan unohda. Jep, toi Claude AI coding on uusi tapa tehdä rahaa, että sä voit alkaa myymään heti nettisivustoja ja se osaa tehdä mainoksia, sä osaat tehdä kaiken sun puolesta, että sä voit heti niin kuin alkaa tekemään rahaa tolla. Ja sit mulla tuli kunnon FOMO ja semmonen heti, ei vittu, nyt on uusi wave tullut, tää on kehittynyt ja mun on pakko päästä tähän kyytiin, mun on heti pakko saada tästä rahaa ja mä aloin miettiä sitten, että millä tavalla mä voisin alkaa tekemään rahaa, koska mä en haluaisi olla semmoinen äijä, joka laittaa sähköpostia firmoille, että haluatko mainoksen tai haluatko uuden nettisivuston. Tai silleen, niin kyllä mä voisin yrittää, mutta toi ei kuulosta silleen yhtään interesting. Ja niin, sano vaan. Monestihan noi on silleen semmosia pyramidihuijauksia, että sä keksit huijauksen, sit sä myyt sen huijauksen muille, että ne muut myy sitä huijaustiaksä eteenpäin. Niin, No aika monet niin nettijutut menee tolleen. Tää on lähtenyt ihan ekatkin pyramidit on huijausta. Tää on pitkä aikaa Ei, mutta pyörinyt. kelaa sitä äijää, kuka osti se eka pyramidi. Joo, tää nyt maksaa tän miljardia. Ei voi mitään. Niin mitä jos muuten hei ne pyramidit, ne on asetettu just koordinaatit oikein sen takia vaan, että jengi tutkisi niitä, mutta niissä ei ole oikeasti mitään silleen. Se on vaan pyramidihuijaus. Se on vaan tehty, tai silleen, siinä ei ole mitään diipimpää. Siinä ei ole mitään syvempää, että jengi vaan voisi läpällä. Jep, vois ne on läpällä, vaan mennyt kuolee sinne. Tai sille toi nyt ihan hauduttu hullu. Koskaköhän pyramideihin alkaa tulee semmosia isoja LED-screenejä, tiedätkö? Kyllä me ollaan kohta siellä. Toi olisi kyllä deep. Siis Sinne kasinomainokset pyörii. ja sinne sisälle kasino. Joo, se on silleen, että vasta sit kun sä oot voittanut 10 tonnia, niin sä pääset seuraavalle levelille siinä pyramidissa. Sitten kun sä voitat lisää, niin sä pääset vielä syvemmälle. Ja ne kertoimet nousee aina ylemmäs kerroksessa. Joo, ne baalerit on siellä ylhäällä. Ja ne myy sitä, ei ole huijaus, ne myy sitä rahantekomenetelmää niille, jotka on siellä alempana. Se on niinku, tääkin on taas tämmönen ilmiselvä homma, mutta mikä ei ole ilmasta tässä maailmassa. Ja monesti myydään. Se oli hyvä se joku Bitcoin. Paitsi happi on vielä ilmasta. Tuo on muuten Toistaiseksi. vitun paha. Toi kyllä, joo. Mut se oli hyvä. Mun mielestä joku laittoi screenshotin jostain Trump-coinista, että sä laitat sinne puolikkaan bitcoinin, niin sä saat. Joo, törmättiin siihen. Toi on hyvä, kun me puhuttiin siinä aikaisemmassa jaksossa siitä, just puhuttiin aika samoista aiheista, me puhuttiin uhkapelaamisesta, me puhuttiin. Se on ollut nyt syystä tai toisesta jotenkin pinnalla. Jep, mutta me puhuttiin myös erilaisista skämmeistä, mitä on ollut silloin, kun ollut nuorempan, ja age old vanhin skämmi, mitä mä ikinä varmaan oon niin kuin saanut selville, niin on just se money doubling runes, että lähetän mulle 100 tonnia, niin mä lähetän sulle 200 tonnia. Ja sitten mä selasin mun YouTubeen, ja yhtäkkiä mulla näkyy, että siellä näkyy ne tilatut kanavat, ja ylimpänä näkyy ne, jotka on livessä. Sitten siellä näkyy, että siellä on joku vittu White House on livessä. Sitten mä oon, mitä? Mitä ihmeen White Housea mä muka seuraan? Meen kattoo, niin siellä pyörii Trumpin live-speechi, ja sitten se etusivu on täynnä kaikkia niin kuin jotain Amerikka-uutisia ja vaikka mitä. Ja mä klikkaan sitä live-striimiä, niin se on AI-video, missä on AI Trump ja AI-ääni, missä se puhuu siitä, että joo, maailman tilanne on mennyt siihen, että me vaihdetaan kryptovaluuttaan ja nyt on aika ostaa sitä ja kohta on liian myöhäistä ja te ette edes voi ostaa sitä tyyliä, kun on pelkkää kryptoa. Teidän dollarit ei merkkaa enää mitään ja menkää kattoo biosta niin ohjeet ja sit siellä on, että lähettäkää puolikas bitcoin, niin lähetetään sulle
bitcoin takas. Toi on kyllä niinku, siis Iraninhan toi valuutta vai mikä maa se oli, niin sehän on mennyt ihan nolliin nyt. Vai Venezuela? Mä en muista, Venezuela taisi olla aikaisemmin. Joku, no ihan sama, unohtakaa toi Irani, koska se ei ole faktaa, mut silleen jonkun maan valuutta. Ai niin, voit sä kattoo, että... Voit sä kattoo, oliko Iranin valuutta mennyt Toimiiko se perseelle? netti vielä? Mut se on niinku anyways, niin... Ei netti niinku, toimi kuulemma. Niinku, tässä on niinku, nyt on itse asiassa kullan arvo noussut aika paljon. Ja muidenkin tämmöisten jalometallia ja dollariarvo on niinku myös laskenut. Tässä on nyt mielenkiintoisia aikoja oikeasti. Milloin ihmisarvo nousee? Ei ikinä varmaan. Se vaan laskee. Damn. Se on laskenut siitä vanhoista hyvistä ajoista asti. Mut mä haluan vielä sanoa uhkapelaamiseen, että mä kelasin tossa, että mun nuoruudessa oli esimerkiksi Gogoi. Ja ne oli aika iso juttu, niin se on jossain niinku tosi syvällä se uhkapelaaminen meidän aivoissa, koska siis me uhkapelattiin niillä Gogoilta. No oli siis killi, ei oikeasti, mutta viskottiin sellaisia muovipaloja vittu toisiaan päin. Sitten jotenkin, mä en muista miten se meni, mutta siinä oli jotkut säännöt. Ja se kuka voitti, niin sai sen toisen Gogo. Mitä? Joo. Kunnon battle. Joo. Toi on kova. Joo. Mut niin, mistäköhän toi johtuu, että meidän aivot suuntautuu uhkapelaamiseen ja on niin kiinnostunut siitä? Ihmiset on ahneita, ne haluaa lisää, niin sitten ne keksii just tapoja. Niinku, onhan sekin selviytymistä. Mitä enemmän sulla on niinku resursseja, niin sitä paremminhan sä... Ei mene suoranaisesti näin, mutta varmaan silleen kelaa, että mitä enemmän on resursseja, niin se paremmin voi. Mut jos se lähtökohta on siinä, että sun mahdollisuudet saada sitä lisää resurssia on pienemmät kuin se riski, mitä sä laitat siihen, niin minkä takia kumminkin on silleen, että haluaa hyppää siihen riskiin, jos on edes mahdollisuus voittaa. Siis toi on ihan kusetusta. Ei ihmiset, mun mielestä todennäköisyyslaskentaa pitäisi harrastaa paljon enemmän kouluissa ja muutenkin, niinku, ei ihmiset ymmärrä lukuja. Jos ne on vaan silleen, että mä oon 45% chanssi voittaa, niin se kuulostaa hyvältä. Niin, mut se aika iso. Niin, mutta ei se ole, on se kuitenkin vähemmän kuin se toinen talolla on 55%, niin sähän niinku häviit siinä silleen niinku. Mutta ei ikinä ole 100% chanssi voittaa. Ei joo, tai pitäisi olla kasinoissa pitäisi olla joku 101, niin sit se olisi värtti pelaa niitä. Mulla on taas pissahätä. Taas. Ei voi olla. Just kävit kusella. Okei, no mä Ei, otetaan tauko. Joo. Nyt on tyhjennetty virtsarakot. Yeah. Ok. Mä haluan palaa siihen, kun mä puhuin siitä, tai Niko sanoi sen, että mä olin maininnut autossa, että mä oon miettinyt slottipelin tekemistä ja just sitä, että millä tavalla mä voisin tehdä rahaa, niin kun mä ennen koulua, kun oli ne ajat, kun etti töitä, eikä saanut töitä, niin on tullut muutaman kerran vastaan Veikkaukselta työhakuilmoitus. Ja siellä on 2 paikkaa ollut. Yksi on ollut pelien testaaja, että ne pelit, jotka tulee sinne Veikkaukselle, niin joku testaa ne, ja sitten on joku, joka sitten kehittää ne. Että ne on 2 erillistä paikkaa. Ja mä mietin just sitä, että jos tekisi jonkun slottipeli, joka on ihan vitu banger, niin kuin oikeasti banger, niin siinä on 3 mahdollisuutta. Joko se peli ostetaan sult, saat hemomassit. Joko se vuokrataan sult, ja sit sä saat kuukaudessa massia. Tai sitten se otetaan sinne kasinolle, ja sitten saat rahaa sitä mukaan, että kuinka paljon sitä käytetään. Ja sit sä saat siitä prosenttia. Niin siinä on rahan tekomahdollisuudet kyllä. Ja sitten mä mietin sitä kanssa, että onko toi niinku ok. Tai sille, niinku, onko toi ok supporttaa tämmöstä. Ei. Mut miksi ei? No ihan vaan sen takia, että loppujen lopuksi tässä varmaan näkiksi monia, kunnioitan muitakin, mutta henkilökohtaisesti koen näin, että menipä vakavaksi jotenkin, kävi kuusella niin yhtäkkiä, tuli tämmönen moodi. Ei, mutta siis sunhan tehtävä on vaan tehdä mahdollisimman hyvä huijaus. Niin en mä itse haluaisi niinku
olla äijä, kenen tehtävä on huijaa ihmisiä. Niin, no se on silleen, että niinku, jos joku tulee pelaa, niin ei se pelaa sen mun pelin takia, vaan se pelaa sen takia, että se haluaa uhkapelaa, ja mun peli on paras, niin se valitsee mun peli. No mutta tuossa päästään, tähän ei ehkä liian syvälle tarvii mennä, mutta vähän sama kuin, että joku vaikka päihteiden myyjä, niin onhan toikin niinku silleen... Aika hieno nimike. Niinku, en mä tiedä silleen, että natsaako sekään, että joo, sulla on vaan... no mut se äijä ostaa kuitenkin päihteitä, niin eikö se ole hyvä, että mä pystyn tarjoamaan sille ne? Niinku, että sähän tavallaan, niinku, no mut nyt puhutaan jostain niinku vahvemmista päihteistä, niin se on vähän silleen, niinku, että sähän tavallaan, tai no miksei alkoholinkin kanssa, mutta sä niinku tuet silloin sitä se addiktio, niin en mä henkilökohtaisesti en niinku pystyisi tohon. Mutta tossa on myös se toinen, mä ihan just lopetan tämän jäppäyksen, mutta toisaalta miettii, että joku äijä vaikka tarvii rahaa, niin mä mahdollistan sen sille. Se voi voittaa mun ei, mutta silleen niinku yksilö, kuka on niinku vaikka työtön, niin onko se parempi, että se menee vaikka kasinolle jakaa kortteja, kun se, jos siellä on mahdollisuudet se, että se on himas, se ei tee mitään, vai se, että se menee jakaa niinku kortteja pokeripöytään, niin kyllä mä sit toisaalta tavallaan niinku koen, että se pokerijakajan duuni, niin se on niinku ehkä parempi sille yksilölle, että sillä on jotain tollaista ja sit se saa siihen rahaa. Mutta lähtökohtaisesti en mä kyllä itse ehkä koe, että tois on. Mulla oli ihan sama mielipide tuohon. Sanoin sen heti silloin Lassille, että ei ole kovin moraalista toimintaa. Joo, no siis sähän myyt vaan huijausta. Koska kaikki tietää, että uhkapele... no niin kaikki ei tiedä, mutta suuri osa tietää, että ei se on huijaus, jos ne tietää. Niin. Kaikki tietää. Jos siinä on muutenkin samat prosentit kuin niissä muissa peleissä, niin mitä sit? Mut joo, kumminkin, niin mun mielestä, ihan vaan sivunootti, niin mun mielestä noiden uhkapelien mainostaminen ja ne sponssit on mun mielestä vakavempi juttu kuin toi. Mun mielestä ihan vitun vakavaa on se, että jokaisessa kaupassa pelikoneet, mitä vittua ne tekee siis siellä. Toi on aika lailla Suomi only juttu. Joo. Et en mä ole ikinä nähnyt missään muualla pelikoneet kaupassa. Kelaa nyt, että sanotaan nyt, otetaan, siis ihan randomilla tuli mieleen Italia. En tiedä miksi Italia, mutta se nyt oli maa, mikä tuli mieleen. Italian pata miettii ruokaa. Niin kelaakko sinne vaan menisi silleen, hei, mä laitan jokaisen teidän kauppaan uhkapelilaitteen. Ja sitten ne rahat tulee mulle. Tai no okei, ne menee valtiolle. Toiskin on muuten tasoja paljon. No niin, verot. Mut silleen niin kyllä mä veikkaan, että Italian jotkut päättäjät olisi silleen, että ei tää natsaa. Paitsi jos pystyt heittämään siitä joku 3% meitsille. Niin, no tollehan se menee. Tai saleen menee. Tolleen se menee. Täältä kuulitte. niin mä kerroin faktaa. Joo, kuulemma pitää paikkaansa. En tiedä. Mutta mun mielestä niinku toisaalta taas, niinku, jos on kasino, mitä ei mainosteta, niin kyllähän se, että miten ihminen tuhlaa sen rahat, jos sillä on se mindsetti, että hän menee nyt pitämään hauskaa ja häviää rahansa, että se on tervettä uhkapelaamista, niin toisaalta miksei siitä voisi tehdä mahdollisimman mukavaa sille yksilölle. Niin. Tossa on niinku tasoja, mutta anyways, mun mielestä ihmisiä ei saa huijaa ja sitä kautta ei natsaa. Niin, Mut niin, sit mä mietin sitä, että okei, jos mä en tee uhkapeliä, niin mitä mä voin tehdä, mitä mä voin koodaa, tai silleen, sit ei ole mitään muita. ei ole siis. Mitä muut sä voisit koodaa kuin uhkapeli? Eikö mun varpaat häiritse siinä? Ei, ne vaan tuoksuu hyvältä. Ois parempi ilman sukkia. Niin, ois kyllä. Pitäisikö ottaa sukat pois? Ei, se on meidän maksetulla sivuilla. Pois. Ai niin. Tässä vaiheessa pitäisi vaan leikkaa pois ja silleen, että tässä niinku, sit pitäisi niinku blurraa silleen. Joo, tän näette sitten, jos maksatte 5 €. Joo, vaan subscribereille. Se olisi kyllä oikeasti kova. Mä tiedän, että meidän kuuntelijat on varmaan kaikki ragebait. Meidän kaikki kuuntelijat on varmaan persaukisia, ei kenelläkään olisi rahaa ostaa sitä, niin se on ihan turhaa. Todistakaa, että teillä on rahaa 20. Niin todista. Vittu sä oot köyhä.
Anna 20 nyt heti. Pummi. Joo, mutta niin. Sitten mä sain sellaista dataa, että Robloxin pelintekijät, niin ne on tehnyt jotain 20 miljoonaa, niin kuin top 3 noi suosituimmat pelit, niin ne on tehnyt jotain 20 milliä tyyli kuukaudessa. Joku voi fact-checkaa, voi olla väärässä. Anyways, isoin rahoin Roblox tekee. Puhutaan miljoonista, niin kuin oikeasti. Iso kuukaudessa miljoonia. Ihan helvetisti. Ja Robloxilla on vissiin viime vuonna, niin se oli pelatuin nettipeli kaikista. Niin kuin sille, että se ohitti Fortniteinkin. Siis mitä siellä oli jotain niinku 300 miljoonaa pelaajaa? Vai Niin 500 daily. miljoonaa? Oliko se daily? Niin, ehkä. No, mutta sinne menee kaikki lapset ja sit kun sitä voi pelaa puhelimella ja kaikella, niin se on vähän niin kuin nykymaailman Flash-pelit periaatteessa. Niin, kaikki vaan vedetty siihen yhteen pakettiin. Niin. Se on niinku vaikka mikä A-peli, niin se Pelikone, mitä näitä nyt on. niin sit se Roblox on niinku sen, vähän niinku se nettisivu ja sitten ne pelit on, siellä sisällä on niitä pelejä, koska eihän niinku, on varmaan Robloxilla jotain niiden devien tekemiä jotain muutama peli, mutta ei ne ole varmaan suosittuja. Niin. Mä sanon tähän väliin, äijä, mulla tuli visio, mä en tähän halua sanoa sitä. Mitä ne on liikesalaisuuksia? Ei, mutta mulla on oikeasti ihan hyvä visio, sitä pitää kelailla tämän jälkeen. Muistuttakaa mua, jos mä unohdan. Mut niin, sit mä kuulin, että äijät tekee biljoonia, chillionia, trillionia, gazillionia kuukaudessa lasten vauvapeleistä. Siellä on niinku, mitä niitä pelejä oli? Steal a Brain Rot, Grow a Garden. Sitten oli UVS Homer. UVS Homer Elikkä oli. se peli-idea oli se, että sä pelaat Bart Simpsonina, sit joku pelaa Homerina ja sun pitää päästä sitä Homeria karkuun. Sitten jos se Homer saa sut kiinni, niin susta tulee Homer. Ja sit sun pitää ottaa Bartti kiinni. Vähän niinku hippa. Joo. Niin. Se oli niinku Infection, se oli semmoinen zombi, että oli yksi Homer ja 20 Barttia. Sitten se on yhtäkkiä 19 Homeria. Jep. Mitä se tulee? Ei saa. Jep. Ja siellä oli siis oli semmosia harjoituspelejä tehty kans tolle UVS Homerille, että siellä oli kaikki, että UVS Homer Wall Jump Training. Niin, että sä voit harjoitella sitä parkouria. Mutta toi on, mun mielestä toi on ihan hyvä. Niin. Oikeesti. Mutta onks niillä lisenssiä Simpsoneihin? Niin siis siellä oli joku Sonic Simulator, mikä muu. No jotain siellä oli. Mut niin, just silleen, että ne on vaan pöllinyt. Ja se One Piece-pelikin oli yksi suosituimmista. Niin, ne vaan pöllii niinku nimet suoraan jostain tommosesta. Niistä oli suoraan vaan viety Five Nights at Freddy's. Se oli Niin. se pelin nimi. Niin. Ja toimii. Miksi sä maksaisit siitä, sä voit Robloxista saada sama peli? Jep. Mutta se on toi on kyllä nopea halu käydä tässä, että toi on jännä, koska junnuthan noit varmaan tekee suuri osa. Tiedätkö semmoset niinku teinit tekee noit? Se oli Niko 21. Jep. Shoutout Niko 21. Jep. En muista missä oli Niko 21, mutta se tekee miltsei. Kela kun tulee silleen niinku oikeasti rikkoa jotain tekijäoikeussysteemejä ja sit sulla tulee hemolasku. Niin sä oot tehnyt millin. Kela, sä oot tehnyt millin jollain pelillä. Tota ei enää voi peitellä taas. Onko verot maksettu? No, mä muistan, kun Junnun oli Popcorn Time. Jengi katsoi sieltä niitä videoja tai jotain leffoja ja sarjoja. Pystyi katsoa siis ilmatteeksi. Se oli mun mielestä appi vai oliko se nettisivu? Se, ainakin mulla oli appinsa puhelimella. Joo, ei sulla ollut sitä, kaverilla ollut se. Niin, väärin sanoit. Joo, niin mä oon kuullut tarinoita, en tiedä, onko niissä faktaa, mutta just jengille on tullut sieltä, tiedätkö myöhemmin sit niinku jotain laskui. Joo, on mutsikin varotellut. Sä vaan sanot sitten, että no en mä tiedä kuka tän on ladannut tänne. Mutta en tiedä sitten, että onko tää vähän sama juttu kuin joku, että Matti kerran kokeili LSD:t ja sit se luuli, että se on mandariini ja alkoi kuoria. Ja sä hyppäs katolta, että ehkä toi on joku tommonen, en tiedä. Niin, siis kun se on joku pelkotarina, mikä on sanottu jollekin vanhemmille ja sitten vanhemmat on silleen tarkkailee, että mitä lapsi tekee sen koneelle. Ja sitten, ois kattelut
leffoja, sä oot kattonut just Iron Manin ilmatteeksi, tajut sä, että voi jäädä kiinni ja tuolle tulee laskuja kaikkea. Tuo oli kyllä kova. Mun iska aina torrenttas mulle leffoja, mitä mä halusin katsoa. Oi. Nämä on jo vanhentuneet. Nämä oli silloin, kun mä olin 1-vuotias. Niin, 1-vuotias. Niin nyt sä oot 16, niin ne on vanhentunut. Mutta sä tosiaan, niin nopeasti vaan, sit voidaan palata tuon Robloxiin, mutta alkaa kelailemaan just että onneksi ei ole kavereille, ketkä on niin noita tommosia juttuja just tehnyt, niin ei ole tullut mitään. Et kyllä silleen niin sanotaan, että vaikka chanssi on pieni, niin niitä on ollut, ja varsinkin just kaverit, kun ne on ollut tuolla netissä, niin eihän ne ole tajunnut mitään VPN:ää tai mitään silloin nuoren, tiiäksä. Jep. Ja varsinkin kun netti oli vielä vapaampi, että sä pystyit niinku katsoa tommosia jotain sarjoja tollasia niinku paljon helpommin. Jep. Tiedätkö että sä tyyliin googletit vaan. Niin. Nykyään pitää mennä sinne maple.tvc tai 123movies.com. F-movies. En suosittele, tulee poliisitovelle. Jep. Ja ne vaan tulee, karhuryhmä tulee ikkunoista, sieltä tulee sellainen SWAT-ryhmä. Älkää missään nimessä menkö kattoo maple.tv, maple.tv mitään. Sebran se, ja mikä se uusi Breaking Bad? Joo, Bluribus. Joo, Bluribus. Se on Mikä hyvä sarja. Bluribus? Toi Mutta älkää menkö Hogwartsia joltain lohitsul Bluribus. Sitten äijästä tulee joku löllö. Joo, mutta joo, Roblox, iso raha. Mut niin, sä just mainitsit sen, että luultavasti nuoret yrittää tehdä rahaa tuolla, että ne keksii jonkun pelin, ja voin kuvitellakin silleen, että jos sä oot pelannut Robloxia, sä oot just sitä ikäluokkaa, että sä oot 12-16, 4 vuotta pelannut Robloxia, ja sit sä oot silleen, että okei, mulla on nyt vähän enemmän tajuu tietokoneen käytöstä ja näistä niinku ohjelmista muista, sillä että voisi tehdä jonkun Roblox-pelin sillä tarkoituksella, että sä voisit tehdä rahaa, niin kuin mitä mäkin ajattelin. Tässä on nyt joku muutama vuosi sitten käynyt semmoinen juttu, että Robloxin devit vaihto sen rahamäärän, mitä ne antaa niille pelin tekijöille, ja ne muutti sen commissionin 15%, että ne ottaa 85% kaikesta, mitä siitä sun pelistä ostetaan itselleen, ja pelin tekijä saa 15%. Mutta niinku toihan on, niinku, nyt kun mä kuulen noita lukuja, niin mä oon aivan pöyristynyt. Siis toi on ihan käsittämätön, toi kuulostaa tosi väärältä. Onko ne jotenkin niin kuin selittänyt, että miksi toi on noin, vai onko ne vaan ollut silleen, että no ota tai jätä? Varmaan. Ja, no, niinku... Koska miksi tai siis no ei ole vaihtoehtoja, niillä on hemomonopoli. Niin, jos silleen, on... vaikka tulisi Roblox 2, niin jengi on siellä Robloxissa, tiiäksä, niin ei kukaan niinku siirry siihen toiseen. Niin. Tai silleen tajuutte, mistä mä tuun, että siellä on ne pelaajat. Samaan aikaan silleen, ne mahdollistaa sille pelin tekijälle sen, että niillä on se platformi ja niillä on ne pelaajat, niin ne antaa sulle sen mahdollisuuden, että niin kuin, sä voit tehdä rahaa, mutta silti toi on ihan helvetin väärin, koska jos ei ne itse tee niitä pelejä, niin ne suosituimmat pelit on muiden tekemiä, niin jos kaikki lopettaisi noiden pelien tekemisen, niin kuka pelaa? Mitä ne pelaa? Jos ei siellä ole sitä UVS Homeria, niin mitä ne tekee? Minne ne pelaajat menee? Sitten ne pelaa UVS Ne menee Voviin. Mut kun toihan on niinku, tää meni taas tosi diipiksi, mut se juttuhan tossa on just se, että aika monet asiat tää maapallolla, niinku jos me vaan sanottais, että tää ei natsaa, mut kun ei tarpeeksi moni lähde niihin liikkeisiin mukaan. Se on se, kun nuo lapset on niin vitun tyhmiä. Voisiko ne oikeasti rupea ymmärtää jostain jotain? Niin, mutta mun mielestä oikeasti boycott Roblox. Kaikki Roblox game devit, niiden pitäisi vaan sulkea niiden pelit. Mun mielestä Robloxissa oli jotain muitakin juttuja, että siellä on ollut joku äijä, kuka niin kuin nappasi noita predatoreita tai jotain. Niin sehän sai se äijä, kuka nappasi niitä äijiä, niin kuin eli se hyvis, niin sille tuli kai paskat siitä hommasta tai jotain. Jep. Se tyyli haastettiin oikeuteen tai jotain. Joo, mutta me en tohon halua lähteä liikaa, koska me en ole tutkinut, mutta silleen niin kuin ton datan perusteella taas aika moista. Meillä on täällä faktantarkistaja, niin voi puhua mitä toimiko se netti vieläkään? Ei saa yhteyttä. Okei. Mut niin, no mä sanon sen vaan mun 1+1 laskelmaa, että Robloxin tekijät tekee 50 billiä
kun niiden market cap on 50 biljoonaa. Ja eli ne on sitä 1%, ja ne bännää Predator Catcherit, eli 1+1. No, ei siitä sen enempää. Tää on joku Venezuela-juttu taas vittu. Joo. Kyllä, puhutaan isoista jutuista, niin pitää olla silleen vähän varpaillaan, vaikka huumorihommaa tekeekin. Niin. Ei halua olla se brainrot shortti-äijä, kuka öyhöttää jotain, ja sitten oikeasti kun jengi katsoo, niin sitten ollaankin silleen, että joo, toi ei tiennyt mitään. Jep. Mut toi yksi juttu on hyvä Robloxissa, ja se on se valitettava juttu mulle. Eli ei saa olla mitään gambling-pelejä Robloxissa. Se on kielletty. Kyllä sairas. Se on kielletty. Mä ajattelin jo oikeesti. Siis siellähän on noita CS Case Opening simulaattoreja. Onko? On. No, miten tää sitten toimii? Mä en tiedä. Siis se mitä kun mä hain siitä tietoa, niin ainoat lootboxit, jotka on sallittui, on silleen, että sä et voi ostaa niitä, että sä voit saada ne. Ja sitten sulla on mahdollisuus avaa se, että niinku jos saat jonkun 10-levun, niin sit saat laatikon, se on ok. Tai joku spinnaava wheeli, jonka sä voit pyöräyttää kerran päivässä, se on ok. Se on ihan ok. Niin, mut se ei ole ok, että jos sä voit maksaa siitä robuksia, että sä refreshaat sen cooldownin. Okay. Mutta mitä jos sä teet vaan sillä, että joka levulla saa pyöräyttää, mutta sit sä myyt XP-potioneen? Oi! Ei. Löydettiin just loophole. Niin. Ok, mutta onks mä sit ultrapaska, jos mä teenkin Robloxia? Kyllä sä oot. Mut rehellisesti, jos mulla on mahdollisuus tehdä miljoonat, niin fuck them kids, niin kuin ne Roblox-devit sanoo. Toi kuulosti hyvä. Mutta on toki maapallo on just tässä pisteessä, missä jengi on, tai että miksi me ollaan tässä pisteessä maapallon kanssa, on just toi, että jengi on silleen ihan sama. Mä sain sen miltsi. Niin, siis toi on kyllä totta, että musta tuntuu, että se menee silleen, että vanhempi generaatio kusee nuoremman generaation päälle, sit kun ne kasvaa, niin ne jatkaa sitä kusemista, ja sitten se vaan menee silleen. Niin se menee. Loputon kusiympyrä. Ei se ole ympyrä, se on vaan loputon putous. Niin, kusiputoukset. Jep. Alemmille ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin vaan suu auki uida ylöspäin. Oh no. Nam. Joo. Mutta onks en mä tiedä, sillä tuli tossa mieleen, että jotain, ootteko te yhtään seuraa uutisia tai mitään? Ai niin. Mä en oo. Mulla on itse asiassa 2 juttua tohon. Okei, mä haluan nyt nopeasti katsoa. Jos mun netti toimii, niin mä menen tänne. Itse asiassa joo, tää on tämmönen, päästään kohta Lassin juttuihin syvemmin, mutta mä vaan swipaan tästä mun puhelimesta, niinku, onko se sit vasemmalle vai niinku oikealle vai vasen? En mä tiedä. Pohjoiseen. Niin mä luen nyt teille nämä uutiset, mitä niinku Google antaa tälleen näitä, tiiäksä? Joo. Mä en näytä tonne, koska tuolla on 1 kirjain. Tuo on paha. Ei, mut siis joo. Mikä? Siellä on... En mä voi sanoa sitä. Okay. Mut joo, mä nyt luen teille, että mitä täällä on. Vihdin uutiset. Poliisitehtävä. Shoutout Nummela. Poliisitehtävä. Kauhun hetkiä Turun moottoritiellä. Iäkäs mies ajoi tietä väärään suuntaan. Okei, siinä on ensimmäinen. Mies törmäsi moottoritiellä ainakin yhteen ajoneuvoon. Okei, siinä oli eka uutinen. Täällä on toinen uutinen. Antti Lindman työnsi viestintäpäällikön tieltään. Some kohahti videosta. Tilannetta on tulkittu epäasialliseksi somessa. Mikä? Joku Antti Lindman, se on kai joku tärkeä tyyppi. Okay. Silloin varmaan massia. Sitten täällä on suosikki baari jäi mottiin ydinkeskustassa. Fuck. Sisäänpääsy vaati piirinmestaruustason suunnistusosaamista. Mistä vitu trippisivulta sä luet näitä uutisia? En mä tiedä. Piirin suunnistusmestaruustason tarvii. Mihin? Joo, en mä tiedä. Taivaalta putoaa linja-auton kokoinen kappale lähelle Suomea. Okei.
Pekka Pouta laukoi täyslaidallisen huomenta Suomessa. Te varastatte minulta. Okei. Pekka Pouta lainasi huomenta Suomessa Seppo Rädyn tunnetuksi tekemää ikonista kommenttia. Nämä on niinku hurja jono Vantaalla. Tässä syy. Tää on oikeesti siis niinku, en mä tiedä, niinku on ihan tossa nyt käynyt jengille paskat, mutta on meillä aika hyviä asioita. Joo. Jos ei lasketa sitä, että tää yksi äijä ajoi väärinpäin jossain. Niin. Niin tää ei natsa. Mut sille ei käynyt mitään. Ei, kyllä se ajoi jotain päin. Ainakin yhtä päin se oli ajanut. Okay. Tai siis jotain ajoneuvoa päin. Mä luulen, että se oli eri uutinen. En mä tiedä oikein. Tiedä itsekään, mitä mä luen. Lueks mä edes oikein. Mut siis joku linja-auto tippuu Suomen lähelle taivaalta. Joo, näin oli. 5-60 on vetänyt rampista ihan täysin. Ei, se on varmaan just se. Ne on nämä uudet HSL-kuskit vittu. Mut Venäjä, mun pitää... Sähköbusseja on pistetty ihan liikaa voimaa. Venäjä, katsotaan nyt, että mitä täällä lukee. Elon Musk ases vittu. Tämänhetkisen arvion mukaan kantoraketin osia putoaa maahan perjantai-aamupäivällä. Onko tämä Muskin syy? Niin onko se Muskin raketti tiputtanut jotain? Kiinalainen kantoraketin osa putoaa hallitsemattomana maan ilmakehään verrattain lähelle Suomea. Mikä se uutinen oli? Varmaan sit. Ei kun oli se lähelle Suomea, mutta on toi nyt paha. Okei. Avaa se WhatsApp. Kato sieltä se uutinen. Odota. Suomeen on ostettu Kiinasta paljon sähköbusseja, joissa on tappokytkin. Kela. Mitä asiakkaitako? No joku siis känniläinen öyhöö, niin siis silleen niinku, se on paikalla. Eihän me olla niinku silleen niin koiria, että me ei hiffata, mikä homma. Mut Kela on nyt silleen, joku on silleen, ei vittu, noi kiinalaiset bussit, ne tulee tappaa meidät. Silleen niinku... Niin, siinä luki. Siitä tulee ne valot muuttuu vaan punaiseksi, sit siellä on joku kuumottava musiikki. Se on pakko uhraa joku yksi ihminen, että sä voit ajaa siinä sun sähköbussi. Niin, missä on joku uutinen nyt? Vitu kiinalaiset. Ei tää on paha. Niin se on jossain vapis. Joo. Missä? Siis mene vaan kuvia. Siellä on se, mene sinne mediaan, niin siellä on se lehdistä otettu kuva. Siis WhatsAppissa? Joo. Mä laitoin sen eilen. Ei Venä. Niin. Tuolta kuulostaa ei täällä meidän ole mitään vovipuheet kaikille, jotka ei täällä ole ole mitään uutisia. Täällä on vaan toimistopoikien syödään kaikki aakkoset. Mikä se on niistä muuten aika rankka. Kai te tajusitte, se on se tutkariläppä. Mutta joo, se siitä. Sitten missä? Abilibi. Mun meni ohi. Joo, ei mitään. Siis se on kuva, missä on vaan tekstiä ja valkoinen tausta. Avaa se nyt, ei se ole vaikea. Missä se on? Vittu oikeesti. Ei. Otetaanko me tauko tähän? No ei vittu oikeesti. Meidän tuottaja on löytänyt yhtä paljon tietoa kuin sä ja sille ei toimi netti. Ei, siis onko se täällä niinku, siis se on WhatsAppissa? Se on kuvaa. Niin, mutta missä se on se kuva? Sinne kuviin. WhatsAppissa. Susi hyökkäsi omistajansa kanssa pyörälenkillä olleen koiran kimppuun keskelle asutusta Raahessa. Siis kelatkaa. Niin. Mieti. Oliko se toi? Joo, lue se uusiksi. Susi hyökkäsi omistajansa kanssa pyörälenkillä olleen koiran kimppuun keskellä asutusta. Kelaa, että joku äijä on omistanut suden ja sit ne on nähnyt pyöräilevän koiran ja sit ne on hyökännyt sen kimppuun. Siis vittut, mihin tää maailma on mennyt. Raahessa on oikeesti ihan eri meininki. Niin. Raahe vaildaa. Meidän pitäisi kyllä oikeesti etsiä toi äijä, susimies. Meidän pitäisi, kyllä mä haluaisin siis jossain vaiheessa, meidän pitää tehdä podi jossain. Mulla on visioita, meidän pitää käydä palaveri. Mulla on paljon visioita. Mulla on moneen suuntaan visioita. Mut Raaheen pitäisi mennä, kun siis mä en ole nähnyt pyöräilevää koiraa, enkä mä oon nähnyt kellään sutta. Oliko se pyöräilevä koira? Joo. Siis se susi ja sen omistaja hyökkäsi pyöräilevän koiran kimppuun. Siis se oli pyörälenkillä se koira.
Ja sit ihan vaan minding his own business. Mut miksi sillä on susi? Mistä sä onko se ollut sillä niinku se susi, niin onko se niinku omistaa niinku, onko se löytänyt sen jostain? No, en mä tiedä. Voi kesyttää. En oo käynyt Raahessa. Ehkä siellä on Mustissa niinku Mirris myydään. Niin, Mustissa Mirris myydään susia, tuo on kyllä deep. Niin, ja en mä tiedä. Ehkä se susi ei osannut pyöräillä. Sitä alkoi vituttaa. Niin, se tarvii apupyörät. Ei oikeesti. Siis mitä me tehdään? Siis miksi me ollaan täällä? Oikeesti. Mitä? Joo. Oliko jotain? Niin, Vovi on kämpläämistä. Jep. Ai niin, sekin piti mainita. Ei, kyllä sillä niin kuin miettii, että nämä on kyllä niitä hetkiä, ei näitä muuten muistaisi, tiiäks. Tähän tarvii niin kuin nämä mikit. Niin, toi on kyllä totta. Mut heitä 20, please. Joo. Sillä Ja laita like ja subi ja tilaus. Joo. Joo. Ja käy kuuntelemaan se DJ-setti, kun se tulee. Se on hyvä. Ja kuuntele se aikaisempikin DJ-setti. Sekin on hyvä. Se on kova. Se on saanut itse asiassa vähän silleen selkeästi jonkun verran liikuttanut ihmisiä. Se ei ole mikään meidän kanavan huonoin video. Tai siis niinku vieveltään huonoin video. Joo, se etäjakso oli kyllä selkeästi huonoin. Joo, no, se oli, niinku siinä kuvatessakin mä haukuin sitä, niinku se oli ihan perseestä se tekeminen. Se viive ja kaikki, se oli ihan paskaa. Mut sekin oli mun mielestä ihan kiva, että sit saatiin sitä Discordia siihen ja semmoista niinku. Sitä voisi tulevaisuuden luolamiehet käydä kattoo. Niin, tää on vähän niinku, mieti jos me oltais 10 vuotta sitten kuvattu tätä. Tai silleen, että jos me kuvitellaan, että me ollaan tässä hetkessä, mutta aika on mennyt 10 vuotta taaksepäin. Me oltais tehty se etäjaksos Kypes. Niinpä. Niin. Vaihtuuko Discord jossain vaiheessa johonkin muuhun? Kype ei enää olemassa. Siis toi on kyllä diippi, kun jengi kelaa silleen, että iPhone on nyt cool. Kyllähän se nyt on cool, mutta sehän on ollut aika pitkään cool. No niin oli Nokiakin. No, mutta se ei ollut pitkään. Miten niin? Se oli ehkä vaan joku 10 vuotta. Kauan iPhone sitten on? Onhan ne nyt tykittänyt ainakin 15 vuotta. Kauan, okei. Okay. Oliko Nokia juttu 10 vuotta? No joskus varmaan 90-jotain. Niin, 2000. no mä en voi muistaa sinne taaksepäin. Me ollaan kuitenkin 012 synnytty. Niin. Ei, siis oikeesti kelas silleen, mä kuuntelin tossa lokaaleja Roadmaneja, kun mä tulin himaan Ostarilta, niin me oltiin bussissa. Niin... Mitä? Olit sä hengaamassa Ostarilla? Joo. Siellä mulla on yleensä semmonen, poltan röökiä ja sit mulla on semmoset hienot kiikarit ja sit mä niinku on se cool äijä siinä, mä nojailen siihen. Sitten välikäytte Jarin kanssa siellä R:n veikkauskoneella. Joo. Sitten tuutte takas ulos, kun ootte hävinnyt 40. Joo, sit pyydetään rahaa lisää. Mut siis ne Roadmanit oikeasti, ne puhu siitä jotain, että jollain niitten kaverilla sovitaan taas klassikko Matti, että joo, että Matilla on jotenkin paska tilanne ja jotain. Ja sit semmoista niinku, no Roadmanit, monet niinku jollain tasolla ihan noin niinku semmoista rikollisuutta, niin sit ne jotain siinä niinku öyhötti sitä hommaa noin vaan bla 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 bla. Sit noin vaan, joo, mut kenkiä meidän kyllä vie. Ja toi on mun mielestä diippi juttu, että ne edes kelaa sitä. Tiiäksä, että niinku, joo, noi kenkäjutut ei natsaa, tiiäksä. No se on se, mitä niiden kaverit tekee. Mut vittu, jengi varastaa kenkiä. En tiedä, että onks niitä oikeesti noita juttuja ollut. Siis silloin, kun mä asuin Kalliossa, niin siinä viereisessä Dallapää-puistot, niin sieltä lähti vissiin muutamankin kerran jengiltä kenkiä. Oikeesti? Joo. Niin ne niinku, siis silleen niinku, kaikki rakkaus niille ihmisille, kenen kinkon niinku haisevat jalat tai jotkut jalat. Mä en niinku tohon gameiin lähde. Jos toi on niinku se sun juttu, niin go for it. Praise it ja näin, en tiedä. Mut silleen niinku, miksi sä varastat oikeesti vittu jonkun kengät? Niinku oikeesti. Niistä saa massia. No niin. Mut johonkin se raja pitää vetää ja ne päätti, että niihin ei koske. Mä muistan, kun mä olin nuori, niin jengi varasti jopoi. Se oli niinku joo. Niinku, että se oli niinku se juttu. Ja mä olin silloinkin vähän silleen, että Eihän sulla voinut olla jopoa silloin joskus 2010-2015. Nehän lähti kaikki. Ne oli tosi joo, ne lähti nopea. Jep, multkin on lähtenyt pyörä pöllitty.
Mutta se ei ollut Jopo, se oli BMX. Joo. Siinä oli semmoiset tempputapit takarenkaas ja eturenkaas. Alright. Joo, mutta on kyllä niinku, en mä tiedä, jollain se raha pitää tehdä, mutta niinku, kyllä mä vetäisin niinku, kengät on jotenkin semmonen, ettei. Mut sen mä kyllä sanoin, että mä olin joskus, mä olin Hypebeast, niin kyllä mä ostin vähän käytettyjä Jordaneita joskus. No on pöllitty. 9/10 kuntoisia. Keneltä sä ostit ne? En mä muista enää. Sitten yksi äijä huijas mua. Mä ostin siitä Forset. Sitten niitä Force ei ikin tullut. Mä olin siis laittanut siihen rahat, koska se asui jossain muualla just. Sitten se huijas mua. Sitten mä menin kertoa niinku sen kyseisen ryhmän niinku niille modeille Facebookissa. Oliko se joku Sneaker Market vai Hypend vai mitä noit nyt olikaan silloin. Niin mä menin kertoa, että joo, että tää äijä huijas mua. Niin sit se heitettiin niinku pois sieltä ja sitten ne kaikki modit ja kaikki oli silleen, että joo, tää ei natsaa. Sitten sen jälkeen tää äijä, se teki 8D-liikkeen. Se kertoi, että se ei huijannutkaan mua, että kyllä ne kengät tulee. Mä menin kertoa niille modeille, että ei se huijaakaan mua. Ja sit sen jälkeen niin tajusin myöhemmin, että kyllä se oikeasti huijasi mua. Ja me ei enää jaksanut siinä kohtaa. No mut menit sä sitten niille modeille uusiksi? En mä jaksanut enää mennä sanoa niille mitään. No mut nyt se on skämmännyt joku 5 äijää sun jälkeen. Niin. Sun takia, kun et mennyt sanoa. Sun vika. Kyllä mä ymmärrän, se on yhtä paha kuin sä olisit skämmännyt ne. Siis kyllä mä ymmärrän, että rahaa pitää tehdä tavalla tai toisella välillä, mut herran jestas. Niin, no mä tuun tekemään Roblox Gambling-pelin ja mä teen sillä miljoonia. Tuli vielä noista pyöristä mieleen, että oikeasti ostakaa hyvät lukot niihin pyöriin. Tää kuulostaa nyt sus, mutta tää ei oikeasti ole. Mulla oli pyörä, mä laitoin sen lukkoon, mä hukkasin sen avaimen ja sit mä kävin itse avaa sen mun pyörän niinku semmosilla pihdeillä. Ja siis se ei vaatinut oikeasti mitään. Jos sulla on yhtään niinku arvokkaampi pyörä ja se et halua, että se lähtee kävelemään itekseen, niin oma itsellesi hyvä lukko, koska se oli mieltä avartavaa. Siis mä vaan tein niinku naks, se oli auki. Niin. Jep. Mut myydäänkö sellaisia lukkoja, mitä ei saisi auki tuollaisia mitä ne on putkipihtejä? Mä oon kyllä nähnyt jotain heavy ass chains. Niin, silleen kai se on niinku, kun niissä ei ole kauheasti sitä pinta-alaa, tai niitä ei saa ihan hirveä auki. En ole toisaalta ammattilainen näissä, mut kyllä niistä ainakin vaikeammin auki saatavia lukkoja. Siis tässä on rälläkkä. Niin, jossain motocrossipyörissäkin, niin eikö niissäkin ole jotkut chainit joissain? En mä tiedä kyllä. Siis kun mä tiedän, totta kai tarvitaan avaimen, että sä voit vittu käynnistää sen, mutta silleen mä oon silti nähnyt joitain, jotka pistää kiinni jollain helvetin paksuilla chaineilla. Mut ei sitä rälläkkää kyllä pidättele sellaisetkaan. No ei, mutta sun pitää myös miettiä, että joku Average pyörävaras, niin sille ei ehkä ole sitä rälläkkää. Niin. Se on käynyt eka murtautua jonnekin työmaalle. Se pitää level uppaa, sen pitää grindaa itseänsä sinne. Niin. Jep, sen pitää tehdä alkuvarastyö ja sit se voi päästä sinne parempiin varkauksiin. Kelotkaa, että jossain vaiheessa oikeasti tehtiin pankkiryöstö. Aika paljonkin Suomessa. Se oli joku Honda-liiga vai mikä se oli? Oikeasti. Mä en tiedä, että ootteko te kuullut tästä. En ole kyllä Honda-liigasta, mutta mä tiedän se oliko se joku Markkanen vai mikä se oli se kova äijä. Lauri Markkanen. Dunkkaaja. En tiedä. Joku Markka se oli varmaan. Mutta joskus just, oliko se joskus Ysäri vai 2000-luvulla, niin just tommoset, niinku, ketkä käytti heroiinia, niin niiden piti saada sitä niiden addiktiota, tai silleen niinku heroiini vai mitä huumeet ne nyt käyttikään, mutta kovia huumeet, niin niiden piti saada rahat jostain siihen, niin sitten ne niinku ryösti pankkeja. Se oli kai suhteellisen helppoa silloin vielä. Niin. Niin sitten ne aina niinku oli tietty porukka, tai voi olla, että monet muutkin porukat, mutta silloin ainakin niinku oli joku automerkki. Mun mielestä se oli Honda, vai oliko se Toyota? En tiedä, mutta joku tietty automerkki oli tosi helppo saada käyntiin. Niin sitten ne kävi varastaa auton, sitten ne meni sillä pankkiin, niinku jonkun toisen auton, ja sitten ne niinku tyhjensi se pankki, ja sitten ne lähti sillä autolla niinku menee. Sitten löytäisinköhän mä nopeasti
Nykyäänhän on noi Kia Boys. Tiedättekö te siitä? Nope. Joku uusi Kia-auto, tai niinku vähän semmoinen vanhentunut versio jostain Kiasta, niin niitä pystyy vaan jollain ruuvimeisselillä käynnistää. Sitten Jenkeissä äijät pölli, semmoiset yli 16-vuotiaat kävi pölliin niitä Kiioja, kävi ajelee vähän ja sitten ne hylkäsi se auto. Okei, nyt mä kerron teille. Terveisin Wikipedia. Honda-liiga oli rikollisliiga, joka teki vuosina 1992-1994 suuren määrän aseellisia ryöstöjä ja murtoja pääkaupunkiseudulla. Ryöstöt kohdistuivat etupäässä lukuisiin pääkaupunkiseudun pankkeihin. Kokonaisuudessaan liiga ehti tehdä yhteensä 34 suurta rikosta ennen kiinni jäämistään, joiden saalisarvo nousi 4 miljoonaan markkaan, eli 920 000 euroon. Aika paljon. Nyt kelaa, että sä oot ryöstänyt 30 pankkia ja sit sä oot silleen, ei tää riitä. Pitää ottaa lisää. Silleen se riski, minkä sä oot ottanut niin monta kertaa, niin sit sä otat sen vielä 30 jälkeen uudelleen. Jep, mä vielä jatkan tän, niin sitten on saatosta. Eli liiga muodostui mediassa löyhäksi kuvailusta kaveriporukasta, joista 12 sai tuomion. Nimensä rikollisliiga sai siitä, kun heidän ensimmäinen pakoautonsa oli aina merkiltään Honda. Ryöstö- ja murtokeikkojen teon motiiviksi liigan jäsenet perustelivat rahan tarpeen huumeostoja tarkemmin ottaen heroiinia varten. Joo, eli ei ollut mitään, niin kuin, ainakin Wikipedian mukaan, niin luotetaan siihen. Niin. Nykyään ei ole mitään noin siistiä. Voitaisko me tuoda heroiinibackiin Suomeen, niin saataisiin jotain siistiä tapahtua. Ja pankkiryöstöt. Meillä oli PV-ukot tuolla. Mutta ei ne ole niin siistejä. Niin, mitä ne on ryöstänyt muuta kuin toisiltaan? Niin, ne käy jostain K-Marketista hakee vittu 5 €. Niin, mieluummin ryöstäisi nyt jotain ihan oikeeta. On kyllä kelaa silleen, että sulla on silleen hemosetit. Silleen, en ole ikinä käyttänyt heroiinia tai mitään muutenkaan silleen niin kuin ollut ihan seis. Niin kelaa minkälaiset setit sulla on sun päässä, tiiäksä, kun sä oot vaan, ei vittu, me käydään nyt niinku, vittu sä oot autossa ihan seteillä ja sit sä menet ryöstää jonkun vittu pankki. Niin. Mut kelaa sit kun se onnistuu, koska jos sä teet 34 niitä. Se on vähän niin kuin lähtis kasinolle. Niin. Ehkä kasino on salasana vaan niinku. Me ryöstetään pankkeja. Mut mieti sitä fiilistä, kun sä tuut 12 boysin kaa takaisin teidän tukikohtaan väestösuojaa ja sitten älä kerro liikaa. Teillä on säkkirahaa, toinen säkkirahaa, 3 säkkiä rahaa, 4 säkkiä rahaa ja sit heroiini. Ai, nyt laitetaan peltsi palaan. Mut kelaa oikeesti, kun sulla on niinku kunnon setit ja sit sulla on just niinku tavallaan niinku unlimited money. Saat vaan silleen, sä voit ostaa mitä sä haluat. Nyt voi kuosittaa kunnolla. Niin. Kello mikä adrenaliini ja miten minkälainen hyvä olo tunne siitä tulee. Holy fuck. No mut se vielä, että toi ei ole mitään siihen heroiniin verrattuna. Toi on ihan vauvasetit. Niin. Toi on tietysti semmonen, että sä kävisit röökillä. Sen takia on käynyt tekemään sen ryöstön 34 kertaa, kun ei se ole ikin tuntunut edes miltään. Niin. No ei ne itse asiassa olisi tullut hypeis takaisin tukikohtaan. Ne on ollut vaan silleen, no niin ja nyt. Sitten kun se heroini on siinä piipussa, tai eikö sitä polteta sellaisessa crack-piipussa? No kuitenkin jotain. Jotenkin käytetään sitä. Sitten on vasta hyvä fiilis. Sitten vasta. Tuo kyllä, mutta saa mennä kyllä aika pitkälle, silleen, niin että tulee edes tommonen kela. Tiedätkö, niin, 34 kertaa. Mut kyllä se niinku joku 20, siis kun mä just kuuntelin jotain podia, siis tästä on aikaa, missä oli just joku äijä tosta jutusta tai jotain, en mä muista mitä se meni, mut silleen niinku, se ei kai vaatinut ihan hirveästi, koska eihän ne pankin työntekijätkään, niin sanotaan, että joku äijä tulisi tosta noin, tiedätkö, aivan seteillä ja sillä olisi joku ase tai joku. Ton näköinen äijä. Vaikka ton näköinen äijä, niin en mä kyllä alkaisi pistää vastaan, tiedätkö. Miss? Niinku, et ei ne niinku. Joo, niin, ei. Mitä sä teet tiskin takan ilman mitään asetta? Niin, tässä tullaan taas tähän, että kaikille pakolliset aseet Suomessa. Joo, ne on fakta. Kaikille.
koiralle, kissalle. Niin, jos koirat Koiralle osaa semmonen pyöräillä. niin. Niin. Tuohon ylös. Sitten se voi ampua siinä. Joo, Jos koira osaa pyöräillä, niin kyllä se osaa ampua. kyllä se osaa. Mut Oliko jotain muita uutisia? Ei oo muita uutisia varmaan kyllä. Tuotta ei ole vieläkään nettitoimi. Pitäisi hommaa varmaan netti. Itse asiassa yhden jutun mä haluan sanoa tähän loppuun vielä. Et meitä estetään uutisten saanti. Ja tää on nyt semmoinen aihealue, minkä me sivuutetaan kokonaan. Tai silleen, että niinku, Voi olla, että meidät bännätään, voi olla, että joku tulee hakemaan meitä, jos me puhutaan tästä. Niin. Ja tää on nyt todistettu juttu. Meidän salaliittojakso ei saanut yli 100 vieviä, eli meidän shadow bännettiin. Ootko sä nähnyt sitä jaksoa? Oot sä Et nähnyt? varmaan. Näkyykö se edes meidän kanavalla? Niin, jos et sä niinku ole nähnyt sitä tai tolleen, niin sun pitää käydä kokeilemaan sitä, että pystyykö sitä niinku kattoo. Niin, siellä on salasta Siellä on tietoa, mitä yritetään estää. Isoa tietoa. Maailman massiivisinta tietoa. Jos sä oot ikin miettinyt, mihin vesi menee, niin siellä ehkä saat selville. Mut niin, tossa tiistain mä olin koulussa tauolla. Mulla tulee TikTokissa video, joka puhuu Amerikan tilanteesta. En puhu siitä enempää, että mitä siellä tapahtuu. Kyllä jengi tietää, mitä siellä tapahtuu. Mut katoin sitä videoa, ja se video bitrate vaan alkaa downgradea. Silleen, että siihen äijällä jää silmät niinku silleen paikoilleen, näkyy ne pikselit vaan menee mössöksi, äijän suu liikkuu, sitten se video menee paussille, sitten se video jatkaa taas playaamista, sitten se menee paussille, silleen, että se lagaa. Sitten mä avaan kommentit, ja sitten siellä sanotaan, että it's real, the lagging is real, ja silleen, että se on niinku ollut TikTokissa joku juttu, että kaikki tommoset aiheet, jotka puhuu tosta Amerikan tilanteesta ja puhuu siitä huonosti ja ottaa sitä esille, niin TikTok yrittää estää niiden käyttäjiä niiden videoiden kattomisesta. Ja sitten kun se video meni paussille, silleen, että se niinku lagaa, että se ei playaa sitä enempää, niin mä laitoin sen 2x speedin pohjaa ja se toimi normisti. Eli ei ollut edes mun netistä, koska jos se pystyy playaamaan sitä 2x speedillä, niin miksi se muka lagaisi 1x speedillä? Lagaus on totta. Tuo on kyllä paha. Mut niin, sitten mä scrollaan 2 videoa eteenpäin, tulee samasta aiheesta video, ja siinä tapahtuu ihan täysin samat setit. Ja sielläkin kommenteissa puhutaan siitä, että jep, niilläkin lagaa tää video, lagaaks muillakin tää video. Ja sitten mä scrollaan eteenpäin, kaikki videot, mitkä niinku on normivideoita, ei liity siihen Amerikan tilanteeseen, niin ne toimii ihan täysin normisti. Ja saman päivän illalla menin kattoo mun liiketyt videot, kumpaakaan niistä ei ollut siellä. Ne molemmat videot oltiin poistettu. Eli ekana oli lagaavia, ja nyt niitä ei oo. Mitä jos ne on jopa niin huonolaatuisia, että ne otettiin sen takia pois? Joo, niin. Tää on vaan tämmönen yhteensattuma. Niin, tommonen vaan. Olisiko tää tässä? Kyllä se taitaa olla siinä. Mä en oikein, en mä tiedä, ehkä sille haluu vielä ihan nopea käydä tuossa, että meidän joukkohysteria, niin se on paha, kun se alkaa sitten ruokkia itteensä. Ja sitten alkaa kiinnittää siihen enemmän ja enemmän huomioon, niin sitten sitä tavallaan sitä sitten on enemmän. Se vaan kasvattaa itteensä. Niin, että se on vähän silleen, ehkä siihen ei ole samalla, sanotaan, että no okei, no sä sanoit, että mikään muu video ei niinku lagaa tolleen. Tai niin, onkohan lagaa oikea termi, ihan sama. Mutta mitä jos et saa vaan kiinnittänyt siihen huomioon, että sä oot vaan swipannut sit nopea ylös? No kun ei se ole, ja mulla ei ollut ikin semmoista bitrate-ongelmaa, että se video playaa, mutta sitten se video menee semmoiseksi mössöksi. Ei mulla ole missään käynyt ikinä tolleen. Kertaakaan. Oliko ne tehnyt sen tarkoituksella? Ei, koska mä scrollasin sitä videoa taaksepäin ja painoin play, niin sitten se näytti sitä normisti. Eli siis ei se ollut se video, ei ollut editoitu, ei ollut mitään tommosta. Ja sitten sekin, että jos se pysähtyy ja sitten mä voin painaa sen 2x speedille silleen, että se menee tuplanopeudelle eteenpäin, niin ei se ole mun netistäkään. Täällä tapahtuu kummallisia asioita. Käykää katsoa Salaliittojakso, siellä me puhutaan nestä. Ja te opitte, ketä ne on, ja ne yrittää estää meidän informaation saantia. Jos tämä video on
ei saa sataa vieviä, niin Raahen kunta ei halua tietää, että siellä on pyöräileviä koiria ja sudet on laillisia. Soita sille koiralle, mä menen syömään tortilla. Käykää kaikki pelaa saunaklonkkuun julkisissa vessoissa. Ei Mo. vittu.